Minä etsin Laiville sopivia vaatteita ulos. Kumpikohan näistä hatuista on lämpimämpi, että Laivin ei varmasti tule kylmä. Hei, minä olen Anna. Pipsa, anna kun autan valitsemaan Laiville lämpimät vaatteet. Sovitetaan. Voi, söpöliini. No, kokeillaan toista hattua. Tämä turkoosi hattu sopii paremmin. Voimme jopa sitoa sen naroilla kiinni. Tarvitsemme huivin. Meillä on harmaat saappaat ja siniset talvisaappaat. Mistä pidät eniten? Nämä ovat lämpimämmät. Anna, kumpi näistä on lämpimämpi? Kumpi on parempi valinta? Tarkistetaan asia heti. Tämä takki on lämmin, mutta tämä haalari on vielä lämpimämpi. Näetkö tämän karvan? Mutta Anna, entä jos tämän siipi palelee? Siltä varalta voimme valmistaa glögiä ja ottaa sen mukaamme. Pidätkö sinäkin glögistä? Se on minun lempijuomaani. Tähtianista. Neilikkaa. Kanelia. Hellalle. Ai, mistä ihana tuoksu. Sekoitetaan vähän. Oi, miten ihanaa kotiglögiä. Oi. Pipsa, sillä välin kun sinä valmistat glögiä, minä puen Laivin. Puetaan huivi, että kaula pysyy lämpimänä. Eikä unohdeta pukea hattua ja sitoa se hyvin kiinni. Emme tarvitsekaan saappaita, koska haalarissa on jo kengät. Kyllä, Live. Kohta me menemme kävelylle. Pipsa, onko glögi valmista? Joo, se on valmista. Mutta miten me voimme ottaa glögiin mukaan ulos? Sehän jäähtyy. Ei siitä huoleen, Pipsa. Otamme mukaan termoksen. Termoksessa glögi pysyy pitkään lämpimänä. Avataan kansi. Kaadetaan glögi. Noin, valmista. Suljetaan kansi. Pipsa, pue ulkovaatteet päälle. Nyt minäkin olen valmis. Tule sinäkin mukaamme. Vau, katso mikä ihana joulukuusi ja lunta. Oi, joulukuusi. Onkohan tänään jokin juhla? Totta kai, Pipsa. Tänään on joulu.
mitä minä toin. Tulkaahan kyytiin. Pitäkää hän kiinni. No, eihän teille tullut vaan kylmä vielä. No, ihan vähän sen vaan joo. Siinä tapauksessa on aika juoda glögiä. Ole hyvä, Pipsa. Oi, herkullista. Oi, tuli heti lämmin olo. Tämä on Alivelle. Noin. Alive. Alivelle ja sinulle ilmestyi lahjoja joulukuusen alle. Oi, lahjoja! Minä tiedän, että joulupukki toimi! Joulupukki toimi! Joulupukki! Uskomatonta! Tämä on muovailuvaha Alivelle ja Koru ja Pipsalle. Mennään heti kotiin leikkimään uusilla leluilla. Pieni hetki, otetaan ensin valokuva joulukuusen luona. Okei, Anna, ota äkkiä se kuva. Juu, no niin. Okei, hymyä. Oi, miten hyvä valokuva. Nyt on aika mennä kotiin. Noin, Pipsa. Pidätkö sinäkin joulusta? Tykkää videosta, seuraa kanavaani ja katso seuraava video. Nähdään taas. Hyvää joulua. Hei hei.